No niin, se on juomatti tässä ja mä ajattelin näin. Tein testi myös, mutta näitä ideoita on kaiken näköisiä, niin aloittava sen Juhiksen puheenvuoro. Osa yksi. Ja mulla on vähän valaistusongelmia, tuo aurinko paistaa ja vähän sillä lailla, aina on vähän niin kuin jotakin. Aina on jotakin ryppyjä jossakin matolla, mutta eikö se tästä. Mutta joo, tänään mä teen Juhiksen puheenvuorossa. Puhuttais monta aihetta mulla olisi mielessä, mutta että mistä sitä lähtee pärättämään. Ja aina ajattelee, että kuinka asia ottaa tulta alle. Ja jokseenkin niin kuin sitten vähän sitä, että miten kuulijakunta reagoittaa näin. Mutta nämäkin asiat, jos lähdetään tästä onnellisuudesta nyt vyöryttämään tätä episodia. Tässä nyt ei mulla ole paljon mitään ohjeismateriaalia sillä lailla ole, että jos jotakin ihmeellistä aineistoa on hankkinut ulkopuolelta, niin mä laitan tuonne lisätietoihin sitten jotakin, mikäli on tarvinnut jostakin hakea lisäinfoa tukemaan näitä mun aiheita. Mutta puhutaan nyt siis tästä onnellisuudesta. Ja kun se on näitä tiettyjä asioita itse tässä, niin kuin mitä on silloin pohtinut enemmän ja vähemmän. Ja syitä ja seurauksia, että niinkin yksinkertainen asia kuin onnellisuus niin ei se pitäisi olla niin vaikeaa olla saavutettavissa. Ja sitten ajattelua sen suhdetta terveyteen ja henkisiä fyysiseen, niin ei voi yhtään ainakaan itse poissulkea, että sillä niin kuin mitään vaikutusta olisi pitkällä tähtäimellä tai pitkällä ajanjaksolla. Ja mä olen sitä niin miettinyt niin muistaa lapsuudesta, että sillä lailla, että kun saavuttaisi sen tietyn tunteen, niin kuin muistaa aina, oli joku spesiaalikeissi tai juhlapyhä tai mikä nyt joulu, se perinteinen että oli se tietty sellainen fiilis, että oli ihan täpinöissä. Ja totta kai niin kuin, ei sitä vaikea nyt muistaakaan, että milloin viimeksi olisi ollut sellaista tunnetta. Että vaikka suurin osa meistä kaikista voi samaistua, mitä mä nyt tässä, sitä tunnetta, mikä se on. Ja en mä tiedä, voiko sitä edes näin sanoa sitten, että kun ikään tuloa. Ja mäkin väliin kauhistelen sitä, että niin kun tuossa 36 täytti, että kohta 40 ja miettii, niin kun, että kuinka paljon prepattavaa tässä on tavalla tai toisella. Ja se onnellisuuden merkitys ja se, että niin kun sitä on ihan päässyt menemään hakoteille jotenkin näiden vastoinkäymisten takia. Vaikka en se mikään, tai en mä tiedä voiko sanoa mikään syy, mutta se, että huomaa, että kuinka sitä on ajautunut tietylle raiteelle tässä elämässä, tahtoen tai tahtomattaan. Ja eikä sitä ole ajatellutkaan niin, että, tai voinutkaan kuvitella silloin aiemmin elämässä, että on sitten tietyssä pisteessä, että sitten saa vähän rypistellä taas yksin. Ja sinänsä taas niin mä mietin just, että kun mulla aiemmin miettii elämää, että kun on yksin ollut, niin on aina kuvitellut, että sitten löytää sen toinen puoliskon siihen elämään. Että se niin täydentää sitten sitä omaa onnea. Ja niin kuin sillä lailla, että se on se osatekijä, mitä on niin kuin hakenut pitkän aikaa tässä sitten historian kaukaa historiasta lähtien mutta sitten nyt kun ajattelen, niin se on vähän ollut väärä juttu sinänsä, että siinä matkalla ja sitten muuten kuluttanut omia voimavarojaan tässä sellaisessa vääjäämättömässä mitään sanottomassa touhussa, että kuvitellut, että se on se avaintekijä, että kun sulla on joku tuossa vierellä, vaikka niin loppuviimeisen onnellisuus lähtee susta itsestään ja kun muutenkin sun pitää pärjätä itsesi kanssa tai itsekseen,
niin sen pääasia, että sä oot onnellinen siinä. Että sä voi ajatella, että sä oot niinku riippuvainen muista tekijöistä, että ne on sun onneslähteet tai lähteenä. Totta kai elämä muuttuu ja olosuhteet muuttuu ja ne mitä siinä sitten elämän ympärillä tapahtuu, että mutta se niinku se perusjalka, mikä siellä itsellä niinku ajattelu, että se on niinku unohtunut ja sen tilalle kaikki sen onnellisuuden tilalle on tullut vain jotakin tyhjyyttä ja negatiivisia asioita ehkä enemmän, että sitten kun sitä aikansa on jatkunut, niin eihän sitä tavallaan muistakaan, mitä on olla onnellinen niin kuin silloin aidosti. Että se on monesti helpompi, monesti niin kuin siis niin kuin amerikkalaiset tai aina ajattelua, kun se on sitä päiväkuvittelua, että se on sellaista niin kuin pintapuolista, mitä tuo TV ja kaikki on ja niitä kuuluu juttuja, jotka on matkannut näin, että kaikki on niin ystävällisiä, sitä small talkia ja sellaista ja hymyillä ja näin poispäin. En tiedä sitten, kun en ole ikinä vielä Amerikan maalla käynyt ja näin poispäin, että mikä se todellisuus siellä on. Mutta niin itselläkin on vähän sitä, että vaikka sisällä ei ole sitä liekkiä tai siihen onnellisuuteen liittyen, niin äkkiä sitä on niin helppo esittää onnellista tai näin. Mutta ehkä siinä itsellä ainakin on se, että yrittää sitä kautta niin kuin hakea sitä ja niin kuin vaikutusta kroppaan, niin se fyysisesti tai henkistä. Että vähän niin kuin väkipakolla ajaa sitä onnellisuutta jotenkin, että kun sä hymyilet ja yrität olla positiivisen parhaalla mahdollisella tavalla, niin sitä kautta sitten iskeä tuonne kroppaan ja pääkoppaan sitä, että vanhaa hyvää fiilistä jokseenkin. Että totta kai tulee niitä elämänvaiheita, että vituttaa ja näin poispäin. Niillehän nyt ei voi mitään, mutta se, että se ei pääse niinku nujertamaan sua jotenkin ja tekemään sun arjestasi ihan paskaa. Että kyllähän niinku sitä pitäisi. Yksin ainakin näin nuoremmalla. Tai mä en tiedä, miten mä voin nyt sanoa tuota, että herreissä kohta 40 lasin, että ei tässä nyt keski-ikäisiä vielä olla, mutta en mä nyt tiedä sitten. Pitää tsekata nyt Wikipediasta, että mikä tää on. Miksi tätä voi luonnehtia, että missä ikäjakaumassa sitä nyt sitten ollaan jo, mutta sinänsä ei mulla mitään ikäkriisiä ainakaan pitäisi olla sen puoleen, että tässä vaan että terveysjuttujen kanssa muuten, niin kuin, mikä nyt on käynyt hyvin ilmi, niin sitten tullut näitä ajatuksia, että miten saa niin kuin päästä takaisin sinne kivijalkaan ja luo sen perustuksen uusiksi ja sitä kautta pääsee tavallaan hieman nopeutetulla aikataululla sinne, mitä on itse halunnut tältä elämältä ja puhutaan niin kuin työstä ja kaikki muut, mitkä tulee siinä totta kai, kun rahaa tarvii ja enemmän ja vähemmän ja vielä joskus saisi ne peruskivijalat muut sinne oikein konkreettiset niin kuin omat talot ja tällaiset, kun se on niin kuin mulle on se vähän niin kuin missio, mutta niin kuin, enkä mä voi sanoa, että mä sillä haen sitä onnellisuutta, mutta mä ajattelen, että se on aina, kun se on niin kuin, totta kai niin kuin se on enemmänkin voimavara, mutta voi se olla, että jos se niin kuin jonkun talon hankkii, totta kai se on iso päätös enää, niin se on kuitenkin osa sitä mun prosessia tavallaan, että se on semmoinen joulu, että kun mä ostan sen talon. Aivan sataprosenttisesti kumminkin se on niin kuin osa sitä ehkä sitä eheytymisprosessia. Ja mä tiedän, että ei se kumminkin, jos sitä enemmän niin maksaa omaa ja tekee sitä omaa juttua, varsinkin nyt tässä tämäkin viikko, tämä vähän niin kuin syyslomaviikko, niin kyllä se vähän niin kuin surkuupaa saa sillä lailla, että kun on niin kuin kaikkihan asiat oikeastaan aika helvetin hyvin, niin kuin ajattelun niin kuin työn puolesta ja näin. Mutta sitten justiin tullut vähän, että kun hieno keli tässä on kumminkin, kun asut tällaisessa Rivariskai-kerrostalossa, niin sitten se vähän niin kuin pistää koetukselle sitä, että mitä tässä
justiin elämän ja onnellisuuden suhteen, että, sä, niin kuin, että ne, kaikki ne haaveet, että sä oot toteutettua. Mutta mä oon ajatellut, että niin kuin, jos menee päivän kerrallaan ja ideoja, visioja, kaikkia käy läpi ja silloin luo sitä kivijalkaa kumminkin sinne ja unohtaa kaikki ne ylimääräiset hössötykset, niin ja löytää sitä onnellisuutta, niin että kyllä se ensi vuonna tilanne voi olla aivan toinen kumminkin, että näitä vuosirenkaita kumminkin varmaan vielä jäljellä niin paljon, että vielä mennään ainakin parikymmentä vuotta. Mutta joo. Ja niin kuin mitä tähän materiaalijuttuun vielä sillä, että helpostihan sitä hakoo sillä, että ostaa jonkun jutun, oli se halpa tai kallis. Ja se tietysti, jos aina kallis, niin totta kai siinä on tietty efekti, jos puhutaan, että se voi olla niin kuin, jo, autoa nyt harvemmin sen takia, että se on sellainen investointi kumminkin, että niin sillä haetaan sitä onnellisuutta, mutta kyllähän se tietty piste luo sitä turvallisuutta ja sitä kautta, että on varma peli alla niin kuin näinkin yksinkertainen asia. Mutta niin kuin näin voi sanoa, että sieltä ehkä vähän tulee sellainen hyvän tunne ja sitä kautta niin kuin luo sitä onnellisuutta ainakin itse. Ja tietty se turvallisuus tulee siihen, että ei tarvitse murehtia sitä yhtä seikkaa, että pääsee kulkemaan minne haluaa ja luottaa siihen menopeliin. Ja totta kai näitä pienempiä asioita sitten. Joskus muistaa kyllä, että on hankkinut jotakin. Itse asiassa mulla on joku DJ-homma tuolla. Tällainen digitaalinen mikseri ja mulla on näitä ollut näitä projekteja niin kuin justiin, että jotka on vähän hakenut sitä fiilistä sinne, sitä happy fiilistä, että jes, että mä nyt tää ottaa tuulta alle, että mä rupen tekemään näitä mikserivideoita tai DJ-videoita ja sen takia mä muistan, mulla oli tuo DJJM-projekti, mutta mulla on jotakin videoita tein, mutta sitten mä huomasin, että ei helvetti tästä nyt oikein tuu mitään, että se oli vähän huono kamera ja sitten ohjelmapuoli ja totta kai se kaikki muu oli sitten niin kuin hakoteilla, kun sitten ajatellaan, että joku muu tekee niin paljon paremmin ja se on se vaikea, niin kuin tuollakin on se suuri, että puhutaan niin kuin YouTubesta, niin se on aika radikaali se, että toisella on niin kuin huippuvehkeitä, kaikki on niin kuin vimpan päällä ja sitten se kaikki on niin helvetin hienoa. Että ja sitten se on vaikea. Totta kai kokemusta karttuu enää ja se on aika pitkäjänteistä hommaa sitten. Että, ja aikaahan se vie totta kai, kun lähtee tekemään jotakin juttua. Ja, mutta itselle se oli sellainen vähän kokeilu ja yritti löytää sellaista hyvää fiilistä siitä. Mutta se karjoutui sitten ja sen takia mulle jäikin se muistanutkaan sitten, mutta löysin sen vahingossa tuon vanhan profiilin. Ja mä ajattelin, että sitten joskus sinnekin puolelle saa jotakin juttua aikaiseksi sitten katsoa tässä. Ja sitten vaan päätin linkittää sen nykyiseen sivulle, niin että ihan sen takia vaan katsoa nyt, mitä aika tuo tullessa. Mutta kaikkia tällaisia projekteja on ollut niin kuin tuohon omaan tähän, että mitä on yrittänyt hakea. Sitten sellaista vaihtoehtoista. Ja toinenhan justin oli, mulla oli muistaakseni jotain kuvamateriaalikin aikoinaan, kun piti fitness-juttua NS. Vielä kun siis oli jokseenkin 100% kunto ja oli massaakin päällä, että kun sehän on tänä päivänä se vaikea tavallaan nousta. Tosin se on niin se, että kun näkö, että se on niin pitkä tie, kun sä lähdet toteuttamaan jotakin. Ja sitten kun sä niin kuin, tavallaan tuo onnellisuus sellainen juttu, että niin. Että mulla on se huono tapa, että se helposti lannistat itse niillä jutuilla.
sä kiinnostut jostain jutusta vaan satasella. Sitten sä teet sen. Sitten tota, joku takkua, joko sun laitteesta tai mikä ikinä se juttu, mitä sä yrität toteuttaa siinä, niin sä pari päivää sitten ähelät siinä ja huomaat, että mä, niin kuin aikaa kuluu ja sä vaan helvetti turhaut siinä. Sitten sä vähänetpä sitten, että lyö homman pakettiin ja that's it. Ja tota, itsellä on se huono tapa ollut justiin, että helposti se tota, luonut sen huonon vipan siihen, kun aina ajatellut, että yrittänyt vähän oikotietä onneen tyyliin. Että se on vähän... Ja tässä on miettinyt, että yritän pikkuhiljaa päästä pois, mutta niinku, se on se paha tapa tuota, että kun ajatellut, niinku, että on niin jumalattoman jäljessä jotenkin tästä omista aikaansaannoksista ja se rasittanut itseään. Se episodi, että kun tuntuu, että on niin kuin antanut aivan helvetisti voimavaroista ja justiin, että se kadottanut tuon onnellisuuden elämästä jotenkin ja on vähän niin kuin akut tyhjä ja sitten näkö, että kun sä et ole lähelläkään sitä pistettä, missä tavallaan sun kuuluisi olla siihen suhteen, mitä niin kuin ne asiat on kuluttanut sua tähän mennessä. Niin sehän justiin se, vaikka tietää, että 5 vuoden päästä ei yhtään tiedä, minkälainen episodi on elämässä ja näin poispäin. Että on huomaapallo aina olemassakaan, mutta tota, se on aina pitkän tähtäimen suunnitelmat siitä vähän ongelmallisia, että niin sitten, että äkkiä lannistaa ja sitten helppo mennä sitä sellaista tota, madella sitä arkea, mitä se on. Ilman, että luo niitä hetkellisiä positiivisia vipoja sinne ja menee niin kuin sen pienen marginaalin kerralla ja luo sitä lähemmäs sitä toivottua onnensuuden tuota niin, tasoa. Että niin. Kun se on kumminkin ajattelu, että jos sun on hyvä fiilis ja olet niin vähän koko ajan niin pienestä nousu humanas, niin tota... Niin kuin joskus mulla oli sellainen aikakausi, että mä olin niin kuin työelämässäkin, tota, että vaikka mentiin pää kolmantena jalkana, niin ja jakso sitten niin kuin työn ulkopuolellakin tota, jakso mennä. Mutta niin, nyt ollaan siis aivan eri tasolla, mutta jokseenkin niin kuin totta kai huomaa, että niin kuin kroppa ja terveys. Vaikka välin on hyviä ja sitten välin on huonoja päiviä, niin vähän meinaa sitten ottaa palloa. Ja, että niin kuin niin, sitten rajoittavia tekijöitä, niin se aina sitten, että millä kompensoida sitä, että ei taannuttaa sitten. Ja se on sitten rakentaa sitä onnellisuuden tasoa siihen, että pääsee sille haluamalle levelille. Mutta ei sinänsä niin kuin joskus ajattelee, että voi helvetti, tämä on typerää. Että niin, mikä tässä elämässä on tuota, että kun... Et niin, tavallaan joskus ajattelee, että mennyt tälle tasolle, mutta niin kuin ajattelu on kaikkia, mitä muuta tässä yhteiskunnassa, kaikkia, mitä TV:stä tuloa. Niin kai mä niin kuin sopeudun näiden juttujen kanssa ihan tuota, samaan. Jonnekin sinne välimaastoon. Että totta kai sun... En mä tiedä, saako kukaan näistä mitään tota, irti ja näin. Että on tällaista vähän yksin puhelua, että yrittää niinku, näissä jutuissa, niinku, jos joku saa koppia tai joku saa elämäänsä jotakin juttuja kiinni tai sillain. Koska mullehan tää on niinku, tää YouTube ja tää koko homma niin kuin sillä lailla, että on niin kuin jatkuva projekti tavallaan. Että niin kuin se, just niin kuin viime yönä kävi sillä lailla sanoa tähän off-topicina, että heräsi joskus 3 jälkeen, niin rupesi tulee kaikkia ideoita, että olisi melkein voinut, että kun tota, hypännyt kameran eteen vaan ja tota, alkanut suoltamaan
juttua. Että siinä ei tunnin melkoisesti vaan niin ajatuksia, vaan jumalattomaan tahtiin ja kaikkia. Ja sitten mä kumminkin ajattelin, että ei jukalauta, että tässä nyt aleta mitään kuvailemaan, mutta sitten mä ajattelin, että unen päästä pääsi kiinni ja näin poispäin. Että se aamulla oli sitten vähän mennyt ne ajatukset, mitä oli, mutta mä ajattelin, että kokeillaan nyt tästä lyödä tuosta episodia kehiin. Että ja tämä nyt aika lailla menee myös leikkaamattomana taas sitten, että ja en tiedä, sitten yleensä vastaanotto on aina se kysymysmerkki, mutta niin eihän siinä kun jatkaa näitä, ja se on aina näissä jutuissa sillä, että kun ei ole lähinnä käsikirjoitettu, että kaikki hakoo oman aikansa ja paikkansa ja sillä. Mut joo, katson tuossa kelloa, 20 minuuttia mennyt, ja se oli tällainen pintaraapasu tässä ja se on vähän tuo asianlaita aina sillä lailla, että mielenkiinnolla odotan, että karkasko se juttu vähän sitten käsistä näin. Mutta sinänsä mä nyt sen takia vähän yritän kategorioida näitä, että pääsis niinku jo vähän syvemmälle siinä aina aiheessa, vaikka se voi olla sitten se karkaa käsistä. Mutta toivottavasti tästä nyt jää jotakin 20-minuuttisesta jonkinlainen kuva onnellisuudesta. Mutta se nyt näkyy sitten pistetään tää pakettiin tästä ja pahoittelen, jos kovin oli tylsää, mutta se on aina palautteen myötä sitä pääsee tässäkin saa sitä kokemusta ja näin poispäin. Ja jos ei muuta, niin omaksi huvikseen tässä sitä laitetaan. Tähän niin kuin oma historia, oma valokuva-albuminsa niin kuin sillä lailla, kun mä oon aina sanonut tyhmästi, että kun ei sitä muuten jää sellaista omaa jalanjälkeä oikein. Niin ehkä tää on sellainen, saa sitten, jos tämä YouTube nyt pysyy X määrän vielä tuonne tulevaisuuteen pystyisi, niin katsella sitten, että mitä helvetin köppää sitä sitten on tehnyt. Puhunut ja näin poispäin. Että niin, sanon vielä, että monesti on, niin kuin 2009 vuonna jo pistin profiilia pystyyn silloin, että aina jossitellut, että kun mulla ei silloin jo projektia, mutta tavallaan ei ollut niin kuin oikein silläkään niin kuin itsetuntoja ja tällaisia juttuja, mitä voidaan käydä tästä läpi myöhemmällä puheenaiheena, niin ne on kumminkin aika tärkeässä roolissa siinä, kun lähtee, että niin uskaltaa kameraat puhua ja mitä puhuu ja sillä, että ei niin välitä, minkälainen yleisön vastaanotto, että kunhan siellä jotakin tuloa, että niin kuin löytää sen oikean tiensä sitten sen yleisönkin suhteen vähän. Että niin. Mutta joo, sovitaan, että se oli tässä näin. Meni muutamalla otolla tämäkin tässä, että mutta ei mulla ole mitään muuta kuin aikaa, joten päätetään tämä episodi ja katsotaan, jos muutama näyttökerta tulee, että viitti lähteä sitten useampaakin tekemään että näihin nyt huomaa, että ei välttämättä katsojakuntaa ole kertynyt, kun on tuo epäsäännöllistä näiden videoiden lataaminen ja sillä lailla, että kun näitä juttuja on ollut, niin just niin vähän ollut se, että vittu tästä hommasta tuu mitään. Mutta jokseenkin nyt kun on pelit ja vehkeet, niin mä ajattelin, että en nyt aivan hukkaan ole heittänyt näitä hankintoja, niin ennen kuin näitä myymässä pois, niin kokeillaan pyörittää tätä juttua ja vie tätä hommaa eteenpäin. Että ehkä se jossakin vaiheessa niin kuin rikastuttaa sitten enemmän vähemmän munkin elämään, niin kuin, että niin, omalla tavallaan sitten miten mä ne voisin sanoa. Mutta joo, eipä tällä erää, se on keskiviikkopäivän puhe tässä, ja se siitä onnellisuudesta. Hieno syksyinen päivä tuloa näyttäisi taas, aurinko paistaa ainakin täällä näillä lakeuksilla, ja ei siinä sen kummempaa. Kiitos, kun katsoit ainakin muutaman
pätkän, että äkkiä tuo loikattua minuutista 10 minuuttia, ettei se mitään. Mä kiitän ja kuittaan ja katsotaan seuraavan kertaan. Se on morjens.